Miksi siinä on muuten siirretty Brysseliin asioita päätettäväksi? Vastaus on äärimmäisen yksinkertainen. On kysymys teidän suomalaisten ongelmista, janakkalaistenkin ongelmista, meidän suomalaisten ongelmista. Mutta sinä kansanedustajana ja minäkin entisenä kansanedustajana tiedän vallan mainiosti, että vaikka meillä olisi kuinka suuri absoluuttinen valta parlamentilla tehdä päätöksiä, niin me ei saada sitä ongelmaa ratkaistua. Miksi? Siksi, että se ongelma ei kunnioita Suomen rajoja. Se ongelma on yhteinen ylikansallinen ongelma. Minä otin esille tämän veroparatiisin jo. Se koskettaa muuten nämä veroparatiisit teitä, meitä. Ja me ei saada sitä päätöksentekoa kiinni. Suomenlahti, Itämeri on maailman saastunein merialue. Sitä ei muuten ratkaista suomalaisella lainsäädännöllä. Ilmastonmuutos on ilmiö, joka vaivaa mitä kaikkia. Siihenkään ei auta vain suomalainen päätöksenteko. Turvallisuus tänä päivänä yhteistä. Finanssisektorin turbulenssit, me puhutaan niistä. Ei niitäkään ratkaista vaan Suomesta käsin. Tarvitaan keinoja ylikansallisen päätösten tekemiseksi. Siksi se unioni on perustettu. Se on päätöksentekofoorumi.